Tervetuloa PLF1-sarjan 11. kauden avausosakilpailun lehdistötilaisuuteen. Paikalla ovat Mercedekseltä Kokefin, McLarenilta Tantix, Williamsilta Prada, Force Indialta Tino, Sauberilta Jebefin, Ferrarilta Ake sekä hallitseva mestari Red Bullilta Non-Runner. Tervetuloa herrat. Kysymys kaikille. Mitkä ovat yleiset fiilikset ennen H-hetkeä, kun kausi starttaa huomenna Australian Melbourneista? Aloitetaan vaikka sinusta, Koke. No ei mitenkään ihmeellistä, että ihan normaali kauden alku ja vähän sääntömuutoksia tullut, mutta ei mitään sen ihmeempää. Onko auto tuntunut hyvältä näissä testeissä? No, itse asiassa aika hyvältä, yllättävän hyvältä, mitä odotettiin, että hyviä aikoja on tullut kuitenkin, että katsoo nyt, mitä huomenna käyttää. Ihan hyvät fiilikset pitäisi olla. Hyvä, kiitos. Sitten Tantix. Ihan perus. Eikä muuta. Ei muuta. Ainakin olet vetänyt kovia aikoja noissa testeissä. Miltä auto muuten tuntuu? Ihan ajettavalta. Selvä, kiitos. Sitten Prada. Joo, kyllä tässä nyt on pikkuhiljaa odoteltu tätä uutta kauden alkua, että ihan hyvillä mielillä siihen. Mitäs muuten on testit mennyt? Ihan hyviä, että no, mutta se on ollut vähän hakemista aina välillä, mutta kyllä se siitä varmaan. Hyvä. Sitten Tino. No, vähän jännittää tässä, mutta auto on tuntunut ihan hyvältä ja kaikkea. Mitkä ovat sellaiset niin kuin omat fiilikset tuossa, nyt kun testejä on ajettu ja mitä odotat ekasta kisasta? Mutta jotain top 5 sijoitusta. Hyvä. Sitten Jesse. Joo, auto tuntui ihan hyvältä. Hyviä aikeja vauhti oli Sauberissa jo. En mä tiennyt, että noin hyvä auto on Sauberissa, että toivon, että top 10 kisassa olisi. Hyvä. Sitten Ake. No ihan jees fiilikset tässä on, että uusi kausi ja uudet kujet ja aika jo vauhti ollut testeissä ihan jees, mutta kisavauhti on vielä vähän kysymysmerkki, että katsotaan huomenna miten menee. Hyvä, kiitos. Sitten Runner. Mikä oli kysymys? Mitkä on yleiset fiilikset, kun huomenna starttaa tuo kausi? Että mitä odotuksia sulla on siitä? No, fiilikset on ihan perus. Vähän pitänyt ajotyyliä muuttaa viime pelistä, mutta muuten ihan perusfiilikset, että Australia ei ole ollut ihan paras rata mulle koskaan, että semmoinen top 5 olisi semmoinen hyvä suoritus, mutta katsellaan nyt miten menee. Hyvä. Otetaan seuraava kysymys, eli mitä tavoitteita teillä on tälle kaudelle ja mihin te olisitte tyytyväisiä, kun ruutulippu aikana heiluu tuolla Abu Dhabissa? Ja aloitetaan taas Kokesta. Mestaruus ja mestaruus. Hyvä, sitten Tantix. Pistetä olisi varmaan tarkoitus kerätä. Entäs loppusijoitus, onko mitään väliä vai? No, kyllä siellä top 5 voisi olla tavoitteet. Hyvä, entäs Prada? No ainahan mestaruut lähdetään hakemaan ja varmaan nyt sit, jos ei nyt mitään muuta, niin ainakin top 3 sijoitusta loppujen lopuksi. Hyvä, entäs sitten Tino? No, pari podiumia ja loppusijoitus, vaikka kun olisin tyytyväinen ainakin top 5. Ja sitten Jesse? Voisi olla vaikka top 7. Olisiko voittoa mahdollisesti yhtään? Ei, katsotaan, että miten mennä. Et usko vielä voittoon kuitenkaan? Hyvä, sitten otetaan Ake. Totta kai sitä on aina sinne kärkipaikalle tähdätään, mutta kuuluu vähän juttu, että Santanderilla olisi maksuvaikeuksia ollut tossa. Niin. Kiitos, ja sitten vielä rundan loppuun. No joo, pitää nyt katsoa miten toi kausi lähtee käyntiin, mutta kyllähän niin mestaruus on aina tavoitteena. Niin lähdet hallitsevana mestarina, että tietysti se täytyy olla tavoitteena, että uusitaan. Joo, totta kai. Hyvä, kiitoksia herrat. Jäämme mielenkiinnolla odottamaan huomista kisaa, kun kausi starttaa vihdoin Albert Parkissa.